Ja terve terve! Tässä keisissä me tarkastellaan innovaatiokestävän kehityksen tavoitteiden yhdistämistä kehittyvissä maissa ja erityisesti Intiassa ja Intian maaseudulla. Ja SWOT-analyysillä starttaillaan. Vahvuuksina Coca-Colalla Intiassa valmiiksi vahva markkina-asema, sitten julkisuuskuvan paraneminen tämän 5x20-hankkeen myötä, sitten valtava määrä asiakkaita vielä lisää kuluttaa sitä Coca-Colaa ja ostovoiman kasvu maaseudulle. Kyllä, ja sitten heikkouksena voitaisiin pitää huonoa infrastruktuuria siellä alueella ja logistisia puutteita. Eli siellä ei ole minkäännäköistä, tai on minkäännäköistä, mutta aika huono jakeluverkko ja sitten välimatkat on pitkiä. Eli se tuohan uusia ongelmia siihen logistiikkaan. Se on vaikeaa ja todella kallista. Ja myös se laitteiden huolto ja ylläpito voi olla vaikeaa, koska siellä ei ole minkäännäköistä huoltoverkkoa olemassa, eikä välttämättä osaamistakaan. Joo. Eli sekin voi tuoda ongelmia. Joo, tietohuone ja näin edespäin. Mutta sitten mahdollisuuksia me nähdään reilusti tuolla kuitenkin, että hirveästi on ihmisiä siellä maaseudulla ja heillä elintaso koko ajan kasvaa ja Intiassa talous kehittyy ja koko ajan rahaa enemmän käytössä erilaisiin huvituksiin, kuten myös virvoitusjuomiin. Naisten aseman parantaminen on myös mahdollista ja loistava homma. Uhkina on tietenkin kilpailu ja erityisesti vaihtoehtoiset tuotteet ja sellaisia oli kehityksessä jo, eli tällaisia aurinkoenergialla toimivia kuulereita. Sitten muuttoliikenne kaupunkeihin, jolloin markkinat meinaa karata sieltä maaseudulta. Yhteistyökumppanit ja sitten tämä EcoCool-systeemi oli aika iso investointi, tuotekehitys ja kaikki siihen liittyvä, joten tuotto on odotettavissa vasta pitkän ajan jälkeen. Kyllä, ja sitten hieman liiketoiminnan kehityksen tavoitteista, Markus. Joo, eli nostettiin esiin 3 tämmöistä pääpointtia, eli kestävien markkinoiden luominen sinne alueelle. Eli siellähän on todella paljon potentiaalia ja nyt Coca-Cola lähtee luomaan sinne tätä uusia markkinoita ja siitä päästään tähän toiseen kohtaan, eli markkina-aseman kasvattamiseen. Eli kun ollaan luomassa sinne näitä uusia markkinoita, niin samalla varmistetaan oma paikka sieltä uusilta markkinoilta ja hyvä kilpailuasema. Ja sitten vielä kestävä kehitys, eli halutaan olla tekemässä hyvää ja luoda parempia elinoloja sinne alueelle. Yes, eli kestävien markkinoiden luomisesta tämän EcoCool-systeemin tai laitteen avulla parannetaan koko yhteisön asemaa ja sinne tulee sellainen, tai haastattelussa kävi ilmi, että on syntynyt käytännössä semmoinen yhteinen kokoontumispaikka koko kyläläisille, kun ollaan saatu sähköä yhteen paikkaan, valoa ja sitten mahdollisuus ladata laitteita. Ja Coca-Cola just haluaa tällä luoda edellytyksiä pidempiaikaiselle kasvulle, että ei hyödynnetä vaan hetkeksi sitä aluetta, vaan että se olisi tästä monta kymmentä vuotta eteenpäinkin hyvä markkina-alue. Ja tietenkin rohkaista uusia naisia yrittäjiksi ja parantaa nykyisten asemaa, kun nimenomaan naisille annettiin ilmaiseksi nämä laitteet. Joo, nimenomaan sitä kautta heillä perheessä asema paranee, on heilläkin rahaa käytössä ja sitä kautta. Markkina-aseman kasvattaminen on iso tavoite myös. Eli tosiaan luodaan ne markkinat sinne ja samalla varmistetaan se tukeva paikka sieltä markkinoilta, hyvä kilpailuasema. Ja siinä taustalla on tämä tämmöinen diagrammi, joka kuvaa Intian bruttokansantuotteen kehitystä per asukas. Ja siitä huomataan, että kehitystä on tapahtunut, sitä tapahtuu edelleen todella tiuhaan tahtiin. Eli siellä on potentiaalia valtavalle kasvulle ja tulee vielä paremmin esille näistä 2 seuraavasta kuvasta. Tässä. Eli siinä oikealla on maailman koko väkiluku ja siitä huomataan, että 10% koko maailman väestöstä asuu Intian maaseuduilla. Eli asiakkaita riittää. Kyllä, ja kun se yhdistetään vielä tähän, mikä tulee ilmi tästä vasemmanpuoleisesta kuvasta, että Intiassa tämä Coca-Colan kulutus on vielä todella alhaista verrattuna muuhun maailmaan, niin nämä 2 asiaa yhdistettynä toisiinsa, niin kuvaa aivan markkinat siellä, viimeisen Kyllä. päälle. Oho, jääkö joku väliin? Kestävä kehitys. Joo, eli tietenkin naisten aseman parantaminen, ympäristöystävälliset tuotteet ja ratkaisut, niin kuin tämä itse EcoCool-laite oli, toimi aurinkoenergialla. Sitten uudet innovaatiot, aina ympäristöystävällisemmät ja tehokkaammat. Sekä tietenkin tämä yhteisvastuu, mikä tässä projektissakin tuli ilmi, että koulutetaan naisia.
erityisesti. Nimenomaan, ja ympäristöystävällisyydestä sen verran, että nimenomaan aurinkoenergia on hyvin ekologista, ja mitä tässä Coca-Colakin on käyttänyt. Sitten meillä on tämä liiketoimintamalli esitettynä tässä vielä tämmöisenä business model canvasina. Ja avataan sitä seuraavaksi vähän enemmän. Joo, kyllä. Eli tosiaan erilaisille sidosryhmille tulee erilaisia hyötyjä. Eli yrittäjänaisille, mitkä toimii tässä Coca-Colan tärkeänä kumppaneina, niin heidän elintaso paranee, heidän perheiden elintaso paranee, heidän lasten elintaso paranee, pääsee opiskelemaan paremmin, valoa iltaisin opiskeluun. Ja myös tulee paljon lisätuloja, niin kun pystyy tarjoamaan kylmää Coca-Colaa eikä lämmintä. Loppuasiakkaat saa tietenkin itse kylmää Coca-Colaa ja mahdollisuuden ladata näitä laitteita siitä EcoCool-laitteesta sekä sitten tämmöisen yhteisen kokoontumispaikan siitä kaupasta, jossa on valoa, kun muualta sähkö on loppu. Ja tosiaan koko yhteisö hyötyy tästä tuotteesta sillä, että palvelut paranee siellä alueella ja elintaso nousee. Ja sitten kaikki jakelijat, tavaran toimittajat, pullottajat saa lisää työtä ja tuloa. Joo, myynnin kasvun myötä. Kyllä. Kilpailijoille tulee hyötyjä siitä, kun kaupat on auki pidempään tämän valoansiosta ja myös sellainen kylmälaitteet, niin pystyy kilpailijoiden tuotteitakin myymään nämä yrittäjänaiset paremmin kaupoissansa. Ja sitä kautta myös koko yhteisö elintaso nousee. Omistajat tietenkin haluaa lisää tuottoa ja jos myynti kasvaa Intiassa, niin se todennäköisesti näkyy myös Coca-Colan markkina-arvon kehityksessä. Ja tässä on myös mahdollisuus, että se kasvaa muuallakin, kun Coca-Colan imago ottaa tämmöisen hypyn ylöspäin, kun tuetaan naisia erityisesti. Joo, mutta kyllä. Ja ympäristö tykkää näistä ekologisista tuotteista totta kai, niin kuin aurinkoenergialla toimivista jääkaapeista. Sitten minkälaiset mahdollisuudet nyt on saavuttaa näitä tavoitteita, niin tämä konsepti on ihan hyvä ja varmasti on oikeasti hyvät mahdollisuudet onnistumiselle. Ja se nyt vaatii kärsivällisyyttä. Lähinnä sen hinnan vuoksi nyt alkuun, että siihen on uponnut rahaa ja Coca-Cola käytännössä yksin kantanut sen taloudellisen vastuun. Niin pitää odottaa pitkään ennen kuin siitä rupeaa tuottoa irtoa. Kyllä, tuotekehitys on ollut kallis prosessi ja niitä vielä ilmaisiksi ne lykätään, niin menee pitkään ennen kuin sieltä rahaa alkaa tippumaan omaan pussiin. Ja sitten jos halutaan näitä innovaation kestävän kehityksien tavoitteita saavuttaa, niin jatkuvaa kehitystä pitää tulla esim. Tämän tuotteen EcoCoolin saralla, eli ei voida vaan unohtaa sitä nyt kun se on valmis, vaan parannella sitä ja aina vaan yrittää saada sen tuotettua halvemmalla, mikä onkin mahdollista, koska yleensä innovaatiot on alkuun kalliimpia ja sen jälkeen niiden tuottaminen alkaa olemaan, tai itse tuotteen tuottaminen tulee halvemmaksi. Kyllä. Sitten näitä yrittäjänaisia pitää pyrkiä kouluttamaan ja sitouttamaan tähän toimintaan myös jatkossa, että ei saa jäädä tämmöiseksi kertaluontoiseksi hommaksi, että toimitetaan sinne yksi pakasti ja se on sillä selvä, vaan niin kuin siellä onkin käynnissä näitä muita projekteja, että koulutetaan niitä yrittäjänaisia ja useammalla saralla oli siellä niitä ihan niin kuin liiketoimintaan liittyvää koulutusta ja mitä muuta. Joo, näillä lähinnä. Ja sitten toi tilanteen kehittymisen seuranta, että jos niin kuin realisoituu se riski, että ihmiset muuttaa kaupunkeihin ja ne markkinat katoaa sieltä maaseudulta, niin pitää olla hereillä ja tarpeeksi aikaisin lopettaa se tuotteen kehittyminen ja tavallaan projektin eteenpäin vieminen, että sinne ei syydetä turhaa vaan rahaa, vaan ollaan sitten valmiina suuntaan johonkin muualle. Kyllä, ja lopuksi meillä on tässä lähteet ja alkaa olla meidän esitys aika paketissa. Olisiko sulla Markus, joku hyvä loppuyhteenveto tai vitsi? Eikä siinä. Näillä eväillä eteenpäin. Mä toivotan mukavaa illanjatkoa.